testissä YCF:n stunttipyörä. Oi vitsi. Vähän epäilen, että saako edes nostettua tätä. Ykkös vaihtella kytkinpommia ja samalla vähän painaa keulaa, niin kyllä se nousee. Mä vaihdoin mopoa! Joo, millainen mopo on? Häh? Mopo. Joo, tää on tehokas mopo. Hauska minirossi. Mä en nyt muista, että oli jotain 125 vai 150. Mut ihan hyvin tuntuis lähtevä. Tää on hauska peli.